Terve! Yleisön pyynnöstä Arska tässä kokkailee. Tehdään tämmönen. Kaadoin tähän 3 kananmunaa. Sitten sekoitamme hänet hyvin. Tehdään tämmönen munakas. Paisinpainu käy jo 6:lla. Kohta lyödään sen 4:lle. Eihän siinä hittoakaan. Vähän laitoin rasvaa tuonne poffalle, pohjalle. Noin. Nyt alkaa olemaan munat vatkattu. Hyvin on mällit heitetty, vatkattu. Marinoidut heitetään vielä chisuksia. Vähän putsataan tota. Siellä on ne rikkoutuneet mönät. Sitten sä voit heittää tässä vaiheessa, jos sä haluat, patsina vähän musta pippuri. Sekotetta tuommoista tonne noin ja ihan vaan sille, että vähän maku antaa tonne noin. Sitten sä voit heittää sinne vähän tuommoista näin. Sipulia, sekoitetta. Sitten sä voit vielä sen verran, kun sä oot heittänyt mausteet sinne mälliin. Sitten sä vähän vatkaat. Vatkaa poika. Hyvinhän sä vatkaatkin. Noin. Sitten ei muuta kuin lyödään kaverit sinne muhimaan ja siitä se munakas lähtee pikkuhiljaa. Annetaan sen kypsyä ja sit kun sä huomaat, että se vähän kiinteytyy, niin sitten sen jälkeen vaan otat tuommoisen sydämin tuottajat, että sieltä reunoit vaan lähdet sitten vähän pyörittää, kunnes sä voit sen kääntää. Ja ei tuohon, jos haluaa heittää sitten tuohon jotain byttiksä tapas, niin heittää vaikka chiakuran paloja tuonne tai jotain juustopalaa, mitä haluaa. Mulla menee nyt ihan vaan munakas munakkaana. Mulla on tuossa muutama käläpui, kun mä duunasin kanssa, niin munakas saa olla ihan tämmönen munakas. Sitten se lähtee törisee hyvin ja kuplaa nousee ja siellä se kaveri muhii kivasti. Näin, ei muuta kuin Arskan tiistain munakas. Siitä saadaan hyvää kananmunaa, terveellistä, sitä 100 proteiinia. Jotkut sanoo, että keltainen on kova kolesteroli, mutta ei kaikkien mielessä sitäkään ole, että mutta kyllähän kananmuna miehen tiellä pitää, että eihän sitä hittoakaan. Siellä se kivasti muhii. Ei mitään, annetaan se siinä hautua rauhassa ja sitten kun mä käännän sen, niin se on sitten sitä myönnen valmista meidän keittiö. Ei muuta kuin munakkaisiin tunnelmiin näin tiistaina tammikuun 26. päivänä näihin kuviin. Munakkaisiin tunnelmiin.